Tänään luemme Anneli Kannon kirjan Perttu Virtanen ja kauhea kateus. Tämä on Perttu Virtanen. Hän on 3 vuotta vanha. Hän on söpö, kade, itkupilli. Hänellä on paljon pehmoleluja, vaalea tukka, lukuisia maitohampaita, 1 veli, 3 siskoa. Moikka teille! Nyt olisi taas ensimmäisen kysymyksen vuoro. Se kuuluu näin. Millainen Perttu Virtanen on? Onko hän 3-vuotias, söpö ja kade? 45-vuotias, karski ja parrakas? Vai 10-vuotias, iloinen ja punaposkinen? Tadaa! Oikea vastaus on, että Perttu on 3-vuotias, söpö ja kade. Hyvin tiedetty. Sitten takaisin tarinaan. Virtasen perheessä vietetään usein syntymäpäiviä, sillä lapsia on 5. Nyt pidetään juhlat Kaste-Helmelle, joka täyttää 3 vuotta. Isosiskot Veera ja Vilma antavat hänelle yhteisen lahjan. Se on värityskirja. Paavo antaa pikkusisarelleen pehmonallen, johon hän itse on kyllästynyt. Naapurin tytöt Sari ja Kirsti tulevat myös juhliin. Heiltä Kaste-Helmi saa ämpärin ja lapion. Perttu ei anna Kaste-Helmelle mitään. Hän haluaisi mieluummin saada lahjoja itse. Syntymäpäiväjuhlat ovat juhlien parhaimmistoa. Kenen syntymäpäivää kirjassa vietetään? Pertun? Kaste-Helmen? Vai Veeran? Tadaa! Tällä kertaa on Kaste-Helmen syntymäpäivien vuoro. Mutta mitähän mieltä Perttu mahtaa tästä olla? Kuunnellaanpa. Minäkin olen 3 vuotta. Minulle myös lahjoja, Perttu huutaa mustasukkaisena. Nyt on Kaste-Helmen syntymäpäivä, ei sinun. Kun täytät 4 vuotta, on sinun vuorosi saada lahjoja, äiti sanoo. Perttua kiukuttaa. Kaikki kerääntyvät Kaste-Helmen ympärille ja laulavat yhdessä onnittelulaulun. Onnen kyyhky lentää, kaukomaille entää, onnen kirjettä kuljettaa, kirjeen kelle antaa. Kuka tänä päivänä onnen saa, Helmi tänä päivänä onnen saa, sanotaan laulussa. Perttua jurppi. Hänkin tahtoisi onnen kirjeen onnen kyyhkyltä. Hän haluaisi, että Perttu tänä päivänä onnen saa, mutta kukaan ei välitä Pertusta. Kaikki hyörivät vain Kaste-Helmen ympärillä ja kehuvat häntä. Yleensä synttärijuhlissa kaikilla on kyllä hauskaa, mutta miltähän Pertusta tuntuu Kaste-Helmen juhlissa? Onko hän iloinen ja onnellinen, tylsistynyt ja uninen hohoja? Vai kiukuttaako ja jurppiiko häntä? Tadaa! Oikea vastaus on, että Perttua kiukuttaa ja jurppii. Höpsistä, Perttu. Kyllä sinunkin juhlasi vielä tulevat. Jatketaan tarinaa, niin ehkä Pertulle tulee parempi mieli. Äiti ja isä antavat lahjansa Kaste-Helmelle. Se on kiiltävän vaaleanpunainen polkupyörä. Ohjaustangossa on kilikello ja edessä on pieni kori. Pyörässä on ketjut ja apupyörät. Pertullakin on 3-pyöräinen, mutta se on Paavon vanha. Se on sininen ja rämä. Lokasuoja on vinossa. Satulassa on halkeama, eikä pyörä kiiltele yhtään. Se on kurainen ja ruma. Kaikki ihastelevat Kaste-Helmen uutta pyörää. Perttu potkaisee omaansa. Syntymäpäivillä syödään kakkua ja juodaan limsaa pillillä. Pöytä on koristeltu ilmapalloilla ja serpentiineillä. Kaste-Helmi puhaltaa kynttilät kakustaan. Äiti leikkaa jokaiselle palan. Kakussa on koristeena hieno marsipaani ruusu, jonka Kaste-Helmi saa. Pertun kakkupalassa on vain värillisiä hippuja. Se on huono pala. Kaikilla muilla on paremmat ja suuremmat kakkupalat. Perttu parkuu. Minä haluan ruusun. Nyt on Kaste-Helmen synttärit. Ruusu kuuluu hänelle, Veera sanoo. Älä vingu, pikkupentu, Paavo komentaa. Marsipaani on aika kovaa, Vilma lohduttaa. Perttu on pieni. Ei Perttu ymmärrä, Kaste-Helmi sanoo. Helmi on jo iso tyttö. Perttu kaataa limsa asinsa.
Lahjoja on kyllä aivan yhtä kiva niin antaa kuin saada. Mitä Kastehelmi saa vanhemmiltaan lahjaksi? Saako hän vaaleanpunaisen polkupyörän, lahjakortin huvipuistoon vai uuden nuken? Upeita lahjoja, mutta mikä niistä on oikea? Tadaa! Oikea vastaus on, että Kastehelmi saa lahjaksi vaaleanpunaisen polkupyörän. Aika hieno lahja, vai mitä? Synttäreiden ohjelmassa on ongintaa. Jokainen saa äidiltä madon, joka on oikeasti muovinen nauhanpätkä. Se pannaan koriin, kori heitetään verhon taakse ja odotetaan, kunnes kala nykii. Kaikki tietävät, että verhon takana on isä, joka laittaa korin kalan saaliin, mutta onkiminen on silti jännittävää. Veera onkii hienon hilekynän. Vilma saa saaliiksi suuren tikkunekun. Paavon onkeen tarttuu limakäsi. Sari saa tarroja ja Kirsti pikkuruisen pupun. Nyt nykii Pertun onkea. Mitä siellä mahtaa olla? Perttu saa saalikseen piirustuslehtiön. Kaikki muut ovat onkineet paljon hienompia juttuja. Perttu heittää lehtiön lattialle ja menee verhon taakse murjottamaan. Hän on surkea ja yksinäinen. Mutta minusta piirustuslehtiö on aivan oivallinen yllätys. Ja siihen voi vaikka piirtää tai kirjoittaa tarinoita. Nyt leikitään piilosta, Veera huutaa. Minä olen etsijä. Lasken 20. 1, 2, 3, 4, 5. Lapset kiljahtelevat ja etsivät piilopaikkoja. Kastehelmi menee nojatuolin taakse. Paavo piiloutuu eteiseen takkien taakse. Vilma aikoo mennä sängyn alle, mutta siellä on liian pölyistä. Se ei haittaa Saria ja Kirstiä, jotka saavat sängyn alta hyvän piilopaikan. Vilma pyörii hädissään keskellä huonetta, eikä keksi, mihin piiloutuisi. 15, 16, 17, Veera luettelee. Vilma vilahtaa oven taakse ja painautuu aivan litteäksi. 18, 19, 20, nyt minä tulen, Veera huutaa. Kylläpä siinä oli pitkä lista erinomaisia piilopaikkoja. Kyllä vain. Perttua ei huvita leikkiä piilosta. Hän leikkii mieluummin rosvoryöväriä. Hän hiipii Kastehelmen pyörän luokse ja sieppaa sen. Perttu päättää karata kotoa ja polkea niin kauas kuin jaksaa. Hän ei tule enää koskaan kotiin. Perttu kuvittelee, miten äiti, isä ja sisarukset etsivät häntä, eivätkä löydä mistään. Heitä kaduttaa, kun he muistavat, miten ilkeitä he olivat pienelle Perttu Raukalle. Minä komentelin häntä, Veera katuu. Kukaan ei voi korvata Perttua, Vilma valittaa. Minulla ei ole enää veljeä, Paavo suree. Perttu on iso poika, Kastehelmi sanoo. Äiti ja isä itkevät. Miksi me annoimme Pertulle Paavon huonon vanhan pyörän? Voi miksi emme ostaneet rakkaalle pojallemme hienoa uutta pyörää? Mutta kaikki se on myöhäistä. Perttu on poissa, eikä takaisin tule. Piilosleikin säännöt ovat simppelit. Yksi toimii etsijänä ja muut menevät piiloon. Mutta mitä kummaa Perttu oikein tekee piilosleikin aikana? Menee sängyn alle piiloon. Syö salaa loput syntymäpäiväherkut. Vai hiipii varastamaan Kastehelmen pyörän? Tadaa! Oikea vastaus on, että Perttu hiipii varastamaan Kastehelmen pyörän. Perttu! Mitähän Perttu vielä keksiikään? Kuunnellaanpa. Perttu polkee vimmatusti. Maisemat vaihtuvat. Hän näyttää suuntamerkkiä ja kääntyy vasempaan ja oikeaan. Hän pyöräilee toiseen kaupunkiin. Ehkä hän polkee Ruotsiin asti, rupeaa ruotsalaiseksi ja puhuu vain ruotsia. Hän tulee käymään kotona sitten, kun on aikuinen ja hänellä on moottoripyörä, nahkatakki ja pitkä parta. Mutta ei vielä. Nyt hän on karkumatkalla ja onnellinen. Kukaan ei saa häntä kiinni eikä löydä häntä. Oo, mikä hurja seikkailija Perttu! Lainsuojaton kulkija, tekee mitä tahtoo! Wow! Perttu pyyhältää iloissaan niin hurjaa vauhtia, että ei huomaa tiellä olevaa kiveä. Pyörä osuu siihen. Pertun polvi ja kyynärpää raapiutuvat verille.
Sattuu niin hirveästi, että kyyneleet valuvat poskille ja suusta tulee ulinaa. Mutta kukaan ei tule lohduttamaan. Perttu on aivan yksin maailmassa. Puut ja talot ovat vieraan näköisiä. Onko hän pyöräillyt jo Ruotsiin asti? Perttu ei tiedä missä on, eikä hän osaa enää kotiin takaisin. Entä jos ruotsalaiset nappaavat hänet ja vievät kasvatuslaitokseen kasvamaan aikuiseksi? Jospä hän ei enää koskaan näe äitiä ja isää, siskoja ja veljeään. Voi tuota Perttua. Mitä Pertulle tapahtuu karkureissulla? Hän eksyy ja kaatuu pyörällä. Hän menee poimimaan kukkia. Hän menee kirjastoon. Tadaa! Oikea vastaus on, että Perttu eksyy ja kaatuu pyörällä. Löytääkö hän Perttu takaisin kotiin? Vai jääkö hän eksyksiin, kunnes on vanha ja parrakas? Otetaan selvää. Perttu, nyt teit tyhmän tempun! Joku huutaa Perttua. Vilma tulee tietä pitkin omalla pyörällään ja näyttää vihaiselta. Varmuuden vuoksi Perttu alkaa itkeä kovempaa. Minä kaaduin, tulee verta! Perttu valittaa. Vilma leppyy vähän. Hän tulee Pertun luokse ja puhaltaa polveen. Äiti on hirmu vihainen, kun karkasit tuolla lailla. Ja vielä kastehelmen pyörällä, Vilma moittii. Sinulle on 100 kertaa sanottu, että omasta pihasta ei saa lähteä. Perttu näyttää kyynärpäätään. Sattuu, hän sanoo. Perttu on helpottunut, että hänet on löydetty. Kiltisti hän pyöräilee Vilman perässä kotiin. Koti ei olekaan kaukana. Perttu huomaa, että puut ja talot ovatkin tuttu. No, lainsuojattoman elo yksin Ruotsissa saattaisi olla toki aika yksinäistä, että ehkä parempi näin. Kukaan ei sääli Perttua, vaikka tämän polvi ja kyynelpää ovat raapiutuneet haavoille. Perttu saa toruja. Arvaa vain, saatiinko etsiä sinua, Peera sättii. Yksi menee ja pilaa piiloleikin, Sari ja Kirsti syyttävät. Sinä olet naarmuttanut kastehelmen uuden pyörän, Vilma huomaa. Perttu näyttää kättään jalkaansa. Verta. Vilma puhdistaa haavat ja laittaa niihin laastarin. Puhdistaminen kirvelee niin, että Perttu alkaa itkeä uudestaan. Älä volise, itkupilli, Paavo komentaa tylysti. Kastehelmi osoittaa pyöränsä. Siinä on naarmu. Ei sitä paljon huomaa, Perttu puolustautuu. Kastehelmi ei olekaan vihainen, vaan kysyy. Onko se hyvä pyörä? Perttu sanoo, että pyörä on ihan paras. Pääseekö sillä lujaa? Tukka suorana vauhtia, Perttu kehuu. Ajoitko sinä kauas? Kastehelmi haluaa tietää. Ruotsiin asti, Perttu paljastaa. Vihdoin kotona. Huh, mikä seikkailu. Mutta hetkinen, missä maassa Perttu sanoikaan käyneensä? Islannissa? Ruotsissa? Vai Venäjällä? Tadaa! Oikea vastaus on, että Perttu kertoi käyneensä Ruotsissa. Se on kyllä melkoinen matka pienelle Pertulle. Perttu kertoo matkastaan. Poljin pyörällä pitkän matkan ja tulin Ruotsiin. Ne huusivat, että heijaa Sverige! Minä vastasin, että terve! Ruotsalaisilla oli siniset ja keltaiset vaatteet ja kruunu päässä. Aika monet olivat prinsessoja ja kuninkaita. Kerroin, että olin tullut polkupyörällä Suomesta asti. Silloin minulle annettiin kakkua ja monta marsipaaniruusua. Mutta minulle tuli ikävä kotiin ja lähdin takaisin. Lähellä Suomea näin Vilman ja pyöräilimme yhdessä tänne. Kastehelmi katsoo Perttua silmät pyöreinä. Oo, minun pyöräni on käynyt Ruotsissa. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Mihin sinä haluaisit pyöräillä? Ajaisitko Ruotsiin, kuten Perttu? Vai olisiko matkakohteesi mummola tai kaverin piha? Voit piirtää tai kertoa tarinan omasta pyöräseikkailustasi. Kiva, kun olit mukana. Nähdään taas! Sen pituinen se.